hyvää huomenta kaikille Gym TV-katsojille. Mun nimi on Anu Kiiveri ja mä oon tällä hetkellä Helsinki-Vantaan lentokentällä ja matkalla Miamiin Fitness Universe-kilpailuihin, mitkä pidetään perjantaina. Noi kilpailut jatkuu sitten lauantaina finaalilla ja nyt kaikki peukut pystyy, että mä saan matkatavarat myös mukaan, sillä mä tuun lentää Lontoon Heathrown kautta ja siellähän tunnetusti kaikki matkatavarat katoaa taivaan tuuliin. Ei muuta kuin lähdetään tsekkaamaan mut sisään. Uskomaton, että mä pääsin hotellihuoneeseen. Eli mä oon nyt täällä Miamiin ydinkeskustassa itse asiassa sellaisessa järjettömän korkeassa hotellissa. Aurinko alkaa pikkuhiljaa laskemaan, eli tosiaan mä pääsin kuin pääsinkin vihdoin ja viimein tälle perille. Ei mennyt kuin sellainen 20 tuntia, mä oon ihan sekasin, niin kuin, että mikä maa, mikä valuutta. Ja hei huom, matkatavarat tuli myös, mikä on tavallaan tietynlainen yllätys. Fiilis on vähän sellainen, että mulla oli itse asiassa vähän vatsakipeä tuossa matkalla ja vähän sellainen, niin kuin tekisi mieli vaan päästä treenaamaan vielä ennen tota kisaa ja muuta. Ja sitten tietenkin mä oon päässyt turvallisesti perille. Tänään vihdoin viime aurinko on antanut meille säteitänsä täällä, eli täällä on satanut 2 päivää putkeen ja mä olin tänään ensimmäistä kertaa poolilla, toivottavasti se näkyy ruskatuksessa, että on saanut väriä vähän pintaan, tai ainakin itse tuntuu siltä, että on saanut, eli ei tarvitse tänne suihkuruskatukseen mennä sitten ollenkaan, siellä on hirveet jonot koko ajan, eli tällainenkin palvelu on täällä tarjolla. Tänään me ollaan Elsen kanssa herätty 7 aikaa ja menty salille saman tien. Siellä vähän aerobista harjoittelua, sen jälkeen vähän kunteilla, mutta itse asiassa tässä vaiheessa ei enää kovin kovaa kannata treenata. Ja sitten toinen juttu mikä on, niin se tila on niin pieni, että ei siellä mahtunut itse asiassa tekemäänkään mitään, mutta vähän yritettiin jotain siellä tehdä joka tapauksessa. Tänään muutenkin niin on ollut aika vilkas päivä, eli heti aamulla meillä oli toi rekisteröityminen. Eli kaikkien sarjojen tytöt oli siellä, sitten siellä on bikinisarja, sitten siellä on tämä model-sarja. Osallistujia oli ennätykselliset yli 500 kappaletta. 500 tyttöä oli siellä ja näistä bikinissä tulee olemaan yli 100. Ja modelissa itse asiassa meni ohi, mä en osaa sanoa sitä lukua, mutta joka tapauksessa tosi paljon. Ja sen verran sanon osallistujista, että niin on laidasta laitaan. Siellä on kaiken näköistä, kaiken kokosta, kaiken ikäistä, erilaisia hiuksia, erilaisia vaatetyylejä ja muuta. Et mielenkiintoista nähdä, mitä tuomarista hakee tänä vuonna. Että kuulemma joka vuosi yrittää vaihtaa heitä, jotta he eivät kehittää tyttöjä tottuisi ja sitten aina sitä korottaisi tavallaan sitä tasoa sitten heidän kohdallaan. Tänään on nyt sitten yritetty välttää ruokavaliosta sen verran, että ollaan yritetty välttää suolaa, että ei keräisi nestettä enää kroppaan. Ja muutenkin ei tietenkään mitään kovin raskasta enää. Jotain hiilaritetusta hillaa pitäisi vielä ehkä ottaa, että saisi pikkasen näin lihaksiin jonkinnäköistä muotoa. Sitten lisäksi me ollaan nyt lähdössä ensimmäistä tuonne supermarkettiin. Me lähdetään ostamaan kanaa ja salaattia, yllätys. Tosiaan mennään tuonne noin ja käydään supermarketissa hakemassa ruokaa ja sen jälkeen vähän kokeillaan esiintymisvaatteita. Katsotaan vähän kävelyitä, poosailuja, YMS. Huomisesta tulee erittäin mielenkiintoinen. Ensimmäinen päivä täällä Miamiin Fitness Universe-kilpailussa on ohitse onnellisesti. Ollaan valvottu aamu 6 lähtien. Ollaan laitettu hiuksia silloin heti aamusta. Sitten mä kävin meikissä. Yksi bikini-kilpailusarjan osanottaja teki mulle meikin. Kivan meikin tekikin. Se oli ihan hyvä veto. Sen jälkeen mulla on lisätty lisää ruskatusväriä. Ja jännitetty tietenkin tätä omaa sarjaa, mikä alkoi 9 aikaa aamulla. Osanottajia oli ennätysmäärä.
Bikini-sarjaa tänä vuonna niin pyrkii lähemmäs 150 osanottaja, joka on ihan todella paljon. Ja ilmeisesti tuo organisaattori ei aivan ollut siihen varautunut, koska järjestelyt oli hieman heikot. Bikini-sarja oli jaettu tänä vuonna 3 osaan, niin kuin viime vuonnakin. Siellä oli lyhyet, keskipitkät ja pitkät. Else oli lyhyissä ja mä olin pitkissä. Me oltiin sillä lailla, että Else pääsi itse asiassa lavalle huomattavasti ennen mua. Ja mä jouduin sitten odottelemaan siellä. Seisottiin jonossa kiltisti, mikä oli ihan idioottimaista itse asiassa, koska mua olisi voitu yhtä hyvin olla jossain aulatilassa esimerkiksi odottamassa. Ja sitten sieltä olisi vaan kutsuttu aina 10 lavalle, kuten kulma viime vuonna tehtiin. Mutta ilmeisesti järjestäjät oli pikkasen pulassa tämän osanottajan määrän kanssa, niin kuin mä sanoinkin. Tosiaan kummatkin kierrokset on käyty läpi, eli ensin oli tällainen teemos. Mä olin nyrkkeilijä, mulla oli nyrkkeilyhanskat kaikki. Ja se oli niin tavallaan sporttikierros. Sitten toinen oli tämä klassinen bikinikierros, ja se on nyt myöskin käyty, ja kello on suunnilleen 3 iltapäivällä. Eli tuossa meni 6 tuntia aikaa odotteluineen. Ulkona muuten sataa jälleen kerran, että olihan täällä jopa yksi päivä aurinkopaiste täällä. Toivotaan, että huomenna olisi vähän parempi sää. Ja itse asiassa se, mitä me toivotaan tietenkin, on, että huomenna päästäisiin jatkoon Elsan kanssa. Mutta lähdetään nyt katsomaan, että mitä tuolla itse Expo-alueella 3. kerroksessa tapahtuu. Se on aika monen säpinä, jos huomenna on se pääpäivä. Eli nyt on sitten tämä toinen finaalipäivä täällä Miamin Fitness Universe-kilpailussa ohitse. Ja kaikki sarjat bikiniluokassa on käyty. Itse olin pitkien sarjassa. En päässyt 10 parhaan joukkoon, mikä oli tietenkin vähän pettymys, koska kilpailuhenkinen kun olen, niin totta kai olisin toivonut, että siellä olisi ollut. Mutta kun katselin niitä kilpasisaruksia siellä, niin se oli aivan upeita tyttöjä siinä finaalikymmenikössä. Tästä tietenkin saa uutta tulta siipien alle, koska tuossa marraskuussa on Hollywoodissa uudet kilpailut. Ja sinne sitten täytyisi alkaa treenaamaan tässä melkein saman tien. Mutta meidän Suomen Elsa Lautala pääsi lyhyiden sarjassa bikiniluokassa hienosti sijalle 3. Eli sieltä valittiin myöskin 10 parasta noin 40 kilpailijan joukosta, joissa Elsa oli ensin mukana ja sen jälkeen vielä 5 parasta. Ja Elsa oli todellakin hienosti 3. Mutta tosiaan ei muuta kuin tästä nyt eteenpäin. Alan mietiskelemään tuota marraskuussa Hollywoodissa olevaa seuraavaa kilpailua. Pikkasen jäi kyllä hampaankouluun ja tekisi mieli katsoa, mihin itsessä riittää resursseja. Mä jatkan nyt tää lomailua täällä Miamissa ja nautin aurinkoisista päivistä Suomessa kulmasataa vettä. Ei muuta kuin moi moi!